oikein oikein railakasta uutta vuotta kaikille sinne kotikatsomoon kanavan katsojille ja tilaajille ja tervetuloa paitsi uuteen vuoteen, mutta myös uudelle uljaalle vuosikymmenelle. Ja jos joku ei siellä tiedä mistä mä puhun, niin vuosi on nyt 2020 ja päivä on 1.1. Eli ensimmäinen päivä tätä vuosikymmentä. Mutta sen kunniaksi mulla onkin todella, todella uniikki video, mitä unboxataan tässä. Ja poikkeuksellisesti tässä videossa on vain yksi video. Mutta ennen kuin mennään siihen yhteen videoon, niin sitä ennen katsotaan, mitä on tulossa tänään uuteen. Tälle vuosikymmenelle. Ensinnäkin mä pistän semmoisen uuden vuoden lupauksen, että minä lupaan tehdä... No yrittää tehdä 2 videoa viikossa, sitä mä en lupaa, mutta niin kuin mä lupaan ainakin niin kuin tehdä näitä englanninkielisiä videoita enemmän, vähintään kerran yhden julkaista kuukaudessa, siis mä oon kuvannut niitä, ja jos mä kerran julkaisisin yhden kuussa, kerran kuussa tulisi yksi video, niin mulla olisi varmasti pariksi vuodeksi matskua, siis mä oon niin monta nauhoittanut niitä kyllä, mutta siis ongelma on siinä, että kun mä editoin niitä klippejä näin, niin se on vähän työlämpää prosessi, se prosessi, niin, niin mä en ole niitä nyt kerennyt tekemään, mutta on tulossa kyllä tässä tammikuussa, en osaa vielä sanoa koska, Dolemite motherfuckers! Mä käsittelin siis mun yhtä niin kuin suosikki Blaxploitaatio-elokuvista ja myös tätä Eddie Murphy Netflix-filmiä siinä Dolemite-jaksossa, mutta ei se pelkkää Blaxploitaatio on, siis on tulossa Terminaattori 2, kyllä, kuulitte oikein, Terminaattori 2, ei siis Schwarzenegger, vaan Bruno Mattei, ja sitten tietysti jatketaan Bruno Matteilla, tulee Robovaari, ja myös Bruno Matteilta on toi Night Killer tulossa, niin ne on aika hyviä, hyviä filmejä tulossa. Ja sitten, koska vuosi on 2020, niin pitää tietysti muistaa tämä filmi Texas vuonna 2000, eli Texas Gladiators vuonna 2020. Mä en tiedä, minkä takia suomenkielinen nimi on 2000, ne on varmaan ajateltu aika epärealistista, että ydinsota sattuisi vasta 20 vuoden päästä, että niin kuin, pistetään sitä vuonna 2000. Mutta tässä kreikkalaisessa, mikä by the way taitaa olla leikkaamaton versio, niin se on 2020 oikea vuosi saatu siihen. Niin miksi mä puhun tästä, niin siis jonkin sortin 2020 italialainen post-holocaust-katsaus tulossa tässä niin kuin, kovinkin pian, mutta niin kuin, en vielä lupaa mitään. Ja hei, ensi maanantaina, kun nyt lauantaina poistumme studiosta ulkoilmaan, käymme poikkeamassa tuo erässä tamperelaisessa divarissa ja siellä haastatellaan divarin pitäjää ja tutustutaan vähän valikoimiin, joten kannattaa tulla katsoa se jakso sitten, koska se on todella uniikki. Mutta nyt, hyvät naiset ja herrat, nyt päästään itse unboxausasiaan ja ottaen huomioon tämän videon nimen, se ei välttämättä kenellekään tule yllätyksenä, mitä täällä on. Mutta niille, joille se jostain syystä tulee yllätyksenä, eli jos joku vaikka kaveri on pistänyt tämän pyöriin ja ne ei ole nähnyt tätä nimeä tai jotain muuta sekavaa paskaa, niin sitä niin mä voin sen nyt paljastaa. Eli nyt kysymyksessä ei ole mikä tahansa kasetti, vaan nyt kysymyksessä on vitu koston, vitu enkeli, koston enkeli! Ai, saatanan koston enkeli. No niin, siinä se on. Tätä mä pyysin joulupukilta ja nyt mä sen sain joulupukilta. Kiitos sinne joulupukille, sä tiedät kuka sä oot. Kiitos tässä oikein paljon, että raaskit luopui ja myyttämään minulle. Eikä ollut meinaa halpa kasetti. Ne jotka kanavaa on seurannut, mä en sano hintaa. Mutta ne, jotka kanavaa on seurannut, niin sanotaan, että tää oli 1.4 kertaa niin kallis kuin mun edellinen kallein ostos. Eli siinä on teille vähän salapoliisityötä sitten. Pistäkää vaikka arvauksia sitten hinnasta tuohon kommenttikenttään, että mitä te luulette, että paljon se kustansi meinaa halpa, tämä ei ollut perkele. Mutta tää on kyllä yksi vittu, tää on semmonen kasetti, ainakin siis mitä mä oon pitkä, siis niin kauan kuin mä oon videoita kerännyt. Ja siis niin kauan kun mä oon ollut tietoinen, siis sanotaan vaikka Gorehoundissa taisi olla jossain numerossa, oli harvinaiset kammotukset. Ja se on varmaan 95 vuodelta kun mä
on tietänyt tän. Ja siis niin on siitä lähtien, että oi vitsi, kun joskus löytäisi Koston enkeli. Ja siinä oli pari muutakin, mennään kohta tonne kovuushyllyyn. Niin täytyy sanoa, että tää on viimeinen niin sanotuista kovuushyllyn filmeistä, mitä mulla puuttu. On varmaan muitakin kovia filmejä, mutta nää oli niitä semmosia, sanotaan legendaarinen viisikko, mikä oli siihen aikaan niitä, mitkä oli pakko saada, tai olisi ollut hienoa saada, mutta näähän on täysin on sellainen tavallisen tallaaja. Ainakin silloin oli tavallisen tallaajan. En väitä, etteinkö itse olisi tavallinen tallaaja, mutta niin kuin, se on kielikuva siis siitä, että niin kuin, nämä on harvinaista herkkua ja näitä eteen pitää. Eikä varmasti nykyään siis, jos tämmöisen löytää kirppikseltä, niin moi jumalauta, silloin sä oot kyllä, niin kuin, tiedätkö, onnellinen mies tai nainen. 2020-luvulla emme ole enää, meillä ei ole enää sukupuolia, vaan meillä olemme vaan henkilöitä, samanlaisia paskapäitä. No niin, Nikke Sound Video Oy, Nikke Sound City AB, Koston enkeli, eli siinä näemme etiketin. Etiketit ovat tässä VHS-kasetilla tallella hienosti. Ja joku sika, joka on tän kaapannut viimeksi, niin on jättänyt sen kelaamatta alkuun. Ihan vaan sen takia mä oon jättänyt. Koska niin kun, mä tiedän, siis kelaaminen sinänsä kuluttaa nauhaa. Ja näin poispäin, ja mitä tahansa voi sattua, jos sä kelaat nauhaa. Mikäli sulla ei ole tarkoitus enää ikinä katsoa tai pyörittää sitä nauhurissa, niin miksi sä kelaisit sen alkuun? Näin mä ajattelen niin kuin joidenkin harvinaisempien kohdalla. Ja tää on kernaasti yksi niistä kyllä. Ja takakansi teksti. Selitetäänpä juonta sitten tämän kautta. Koston enkeli Camilla Keaton, mikä muuten ymmärtääkseni on Buster Keatonin tyttären tytär tai joku pojan tytär tai joku semmonen. Joo. Kirjailija Jennifer Hills matkustaa syrjäiselle paikalle sijaitsevalle kesähuvilalle etsiäkseen inspiraatio uudelle kirjalle. Heti ensimmäisten päivän aikana hän joutuu julmasti raiskatuksi ja nöyryytetyksi. Tapauksen jälkeen Jenniferin mielestä herää voimakas koston halu. Verinen ja suunniteltu metsästys voi alkaa. Joi, kun on kyllä hyvin kirjoitettu takakansi teksti. Ja mitäs Tero sanoo? Hyvä kuva. Kuntotarkastettu kuva kelauksella JVC:n nauhurilla 22.9.2018 vai 24. 1:33 kuvan laatu. Kyllä, tämä piti paikkaansa. Mä kaappasin ja hyvässä kunnossa on. Elikkä it's a keeper kyllä ehdottomasti. Ja hienot molokannet siinä, kuten varmaan jo kiinnitetti huomioon. Eli siis tämmöiset pehmeä pyöryläiset kannet siinä. No okei, itse elokuva siis kertoo tosiaan, niin kuin sanottu, että naisesta joku raiskataan ja joka kostaa. Ja se ei sinänsä kuulosta kauhean omaperäiseltä, eikä tää leffa myös olekaan kauhean omaperäinen. Mutta se, mikä tekee tästä erittäin pahamaineisen leffa, ja se, mikä tekee tästä vielä semmoisen leffan, mikä aikanaan tietysti Suomessa kiellettiin ja kiellettiin Englannissa, ja vielä tänäkin päivänä leikkaamattomassa muodossaan tää on Englannissa kielletty, tää I Spit on Your Grave. Nyt mä varmaan sanoin vasta ekan kerran se alkuperäisen nimen, mikä on tosi siisti, että sylkäisin kreivisi päälle. Mutta joo, siis se raiskauskohtaus, se on pitkä, se on julma, ja siis siinä vedetään niinku kaikki, ja neljä äijää raiskaa tämän muijia, ja se on niinku, mä rupesin miettimään, että mitä mä sitä sanoisin, minkä takia se on niin pitkä kohtaus, että millä perusteella se niinku, se kohtaus jatkuu, niin kuin kyllähän varmaan vähemmästäkin ymmärtää, että joo, se on raiskattu nyt. Mutta se on sen takia, koska siis kyseessähän on nimenomaan niin sanottu Grindhouse-elokuva. Eli elokuva, joka on tehty niin kuin, tiedätkö, sillain, niin kuin, tätä tämmöistä Grindhouse-yleisöä silmällä pitää, että ihmisiä jo... Ja tää on markkinoitu nimenomaan raakuudella ja niin kuin kovuudella aikanaan. Eli siis tässä on elokuvan tekijä Mir Charki on halunnut mennä niin pitkälle tässä raiskauskuvauksen näyttämisessä, että heikompaa alkaa hirvittää. Ja kernaasti se on vieläkin. On todella rajua katseltavaa kyllä, ja mä en muista toista, missä näin pitkä raiskauskohtaus on, ja se jatkuu paikasta toiseen ja jiene. Mutta tavallaan se on myös oikeutettua, siis näyttää se niin pitkältä sinä, siis näin oikeassa elämässä tapahtuu. Että tää ei ole mikään, tiedäkö, niin kuin filmintekijöiden keksintö, tää tämmönen raiskaaminen, ja pitkäkin raiskaaminen, vaan ihan varmaan, se on surullista, mutta totta,
Tälläkin hetkellä, kun te katselette kotona tätä videoa, näin tapahtuu jossain puolen maailma. Niitähän tulee jostain Intiasta, harva se päivä tulee niitä juttuja, niitä kauheita juttuja, kun joku äijäporukka on raiskannut joku muijan. No joo, mutta ei nyt mennä siihen. Mutta niin kuin siis tämä elokuva ei ole tupsahtanut avaruudesta tai sitä kukaan ilkeämielinen henkilö tehnyt, vaan niin kuin siis kysymyksessä se on asia, jota tapahtuu päivittäin. Se on surullista, mutta niin on. Mutta se myös tekee oikeutetuksen koston, ja siis tämä nainenhan kostaa kyllä, ja legendaarisessa kohtauksessa pippeli leikataan kylpyammeessa irti, ja se on aika nästi tappo kyllä, täytyy myöntää. Mutta niin kuin ei se kostamisjakso ei ole niin mieleenpainuva tässä filmissä, kun sitten taas tota noin, jossain muussa on. Esimerkiksi mulla on tässä nimittäin remake-filmi I Spit on Your Grave suomalaiselta Atlantic-filmin Blu-raylta ja sen myös jatko-osa I Spit on Your Grave 2 suomalaiselta Blu-ray-levyltä tai skandinaaviselta. Tää taisi olla suomalainen tää. Joo, tässä on suomenkieliset kannet, tässä on skandinaavit kannet. Ja ymmärtääkseni tästä on kolmaskin osa I Spit on Your Graveistä, mitä mä en oo nähnyt, eikä mulla oo sitä. Ja ymmärtääkseni tämän saman filmin ohjaaja Koston enkeli, siis Majarki, on tehnyt remakein nyt tästä Koston enkelistä, mikä on just tulossa sitten I Spit on Your Grave remake. Mutta niin kuin, joo, en ole tollakaan voinut nähdä sitä, koska mun ymmärtääkseni se ei ole julkaista. En mä tiedä, haluanko mä sen nähdä. Eiköhän tämä aihe ole käsitelty niin kuin Koston enkelistä kyllä. Ja by the way, mä oon aina tykännyt tästä suomenkielisestä nimestä. Paitsi että I Spit on Your Grave on tosi hyvä Kosto-filmin nimi, mutta myös niin kuin Koston enkeli on todella hyvä suomenkielinen nimi, niin siinä kyllä oikein tietää, että okei, nyt ollaan kovien asioiden ääressä. Tämähän alun perin markkinoitin nimellä Day of the Woman, ja sitä ei kuulemma kukaan käynyt katsomassa, mutta sitten kun nimeksi vaihdettiin I Spit on Your Grave, ja tähän tuli tämmöinen raflaava mainoslausuteksti, mikä muuten ei näy tässä suomen kielessä kannessa kokonaan, mutta se meni, että This woman has just chopped, broken and burned. Four men beyond recognition, but no jury in America would ever convict her. Eli tää muija on pilkkonut ja vetänyt paskaksi ja polttanut 4 miestä, mutta mikään tuomioistuin Amerikassa ei voisi häntä tuomita, koska se rikos oli niin julma, mitä nämä miehet tekivät, joten naisella oli oikeus kostoonsa, ja olkoon näin. Tässä muuten vielä, by the way, oli Future-filmin DVD samasta aiheesta. Mä oon vähän pettynyt, vaikka tää on suomenkieliset kannet, niin kuin Futurella vieläkin taitaa olla tapana tehdä. Mutta tässä lukee tosi pienellä tää Koston enkeli. Niitten olisi pitänyt sen sijaan olla tosi ylpeitä tästä suomenkielisestä nimestä ja pistää se isolla tähän fontilla tähän kanteen. Ja Day of the Woman ei tarvitsisi ollenkaan. No okei, okay, ehkä jos joku ymmärtää tai siis tietää, että täällä on muita nimiä, niin tietää sen sitten paremmin, kun on lukenut tämän kannen. En mä tiedä. No on ihan paskaa. Leikataan pois. En mä kuitenkaan muista. Niin, mutta joo. Ei tää DVDkään, no en mä nyt sano tätä mikä arvo DVD on, mutta niinku harvemmin tätäkään liikkuu enää kyllä. Ja tää on tosi hyvä julkaisu, tää on tosta Elite Entertainmentin jenkkilevistä, vissiin samat ekstrat tuotu peräti Suomeen. Tässä on trailereita, TV-spotteja ja sitten audiokommentari by May Charki. Mä oon ihan muistavinen, että tässä oli joku dokumentaari tai joku semmonen, mutta en oo tätä pitkään aikaan kattonut, niin en osaa sitä sanoa. Hei, semmonen oli I Spit on Your Grave. Heittäkää mulle kommentteja ja kokemuksia. Mahtaako teiltä hyllystä löytyä I Spit on Your Graveä tai Koston enkeliä? Ja ylipäänsä, niin kun, että mitä te ootte mieltä tämmöisestä pidennetystä elokuvassa raiskaamisesta? Koska niin onhan se nyt, se vaatii todellakin hermoja katsella. Ja enkä todellakaan väitä, että se on niin kuitenkin ihasteltavaa, katseltavaa. Enkä sitä, että se pitäisi niin kuin sen enempää näyttää kuin mitä tässä on, mutta niin kun, se on elokuva, joka on tehty, se on elokuva, joka kertoo tästä maailmasta, ja se on sinänsä taideteos, joten no jury could ever convict this videotape. Näin mä sen koen ainakin, kyllä. Joo, mutta hei, tulkaapa lauantaina katsomaan, missä divarissa käydään, ja pistäkää kommentteja tosiaan, niin kuin mä sanoin, ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tilaahan kanava ja tilaa myös ne muistutukset, niin sä saat aina sitten
tiedon siitä, kun tulee seuraava video. Kiitoksia seurasta ja onnea vielä kaikille katsojille uuteen vuosikymmeneen. Ja sillä mennään, niin kun nyt tästä tehdään, niin kun tehdään kunnollinen vuosikymmenen, eikä mikään saatanan paska kymmenen saatana. Nyt! Ui, rankkuushylly, rankkaa on verraton. Mitä sieltä löytyy, rankkoja filmejä, eikä mitään lasten filmejä. Pistäkää tosiaan tykkäystä ja kommenttia, jos haluatte tästä hyllystä kuulla lisää, koska niin kuin, tämä on rankkaa tavara. Ui. Get ready to rewind it.